No niin, morjesta kaikille, se olisi teitä täällä taas jälleen uuden videon parissa, jälleen uuden Suomi vastaan maailma jakson parissa. Viimeksi me pelattiin ihan hyviä pelejä, meillä oli myös yksi ikävä tappio, mikä ei olisi ikinä olla tappio meille Islantia vastaan. Tällä kertaa me aloitellaan kovalla pelillä, nimittäin Ranska tulee meille ekana vastaan. Tosiaan, jonkun verran kovia vastuksia tässä jaksossa, ei ehkä niin paha kumia viime jakso oli, mutta saa nähdä, miten meille tulee käymään. Tosiaan me päädyttiin viime jakson jälkeen, 8 pelin jälkeen lohkossa viidenneksi, eli me ollaan top 8:ssa, joita tarkoittaa, että tällä hetkellä me ollaan kiinni playoff-paikassa. Tosiaan ykkösen oli Ranska, joka me kohdataan seuraavana, sitten oli Itävalta, Argentiina, Italia, me, Portugali, Kanada ja Tsekit. Tosiaan jos mä ihan väärässä muistan, niin tässä jaksossa me kohdataan ainakin Ranska, Tanska, Tsekit, ja mikä se viimeinen oli, löi tyhjää yhtäkkiä ihan täysin. Ja viimeisenä, ja aika lailla vähäisempänä, myös Kiina, jota meillä on odotettu todella paljon, eli päästään pelaamaan se aika lailla lohkon huono joukkue tulee vastaan siinä. Ja sitten me laitetaan myös hieman B-joukkueen pelaajia, eli ei lähdetä ihan meidän parhailla kokoonpanolla siihen peliin, joka tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, miten me pärjätään siinä. Mutta mitä nyt voi, että lähdetään kohtaamaan Ranska. Ja tosiaan ensimmäisenä pelinä Ranska vastaan Suomi, kuten jo mainittu muutaman kerran tässä videossa. Vieraspeli kyseessä, hienolla stadionilla pelataan ja odotukset ei ole hirveän kovat. Tasapeli olisi taas todella kova tämmöisiä isompia maita vastaan. Saataisiin edes niitä yhtä pistettä, kuten Italiasta mun mielestä saatiin se yksi piste silloin napattua. Mutta tästä näin peli lähtee käyntiin Ranskan johdolla. Ja tuossa näkyy nuo maalintekotilastot, jossa Griezmann on toisena ja Pukki ensimmäisenä. Ronaldo ja Messikin siellä oli mukana listoilla. Nyt tulee kuitenkin meille eka paikka ja se on Teemu Pukille, mutta se on hyvä torjunta maalivahdilta. Sitten Maignan, tosiaan tämä maalivahti on ihan lausumista varma, mutta tekee pienen virheen. Joel pohjanpallolle aivan uskoton paikka, mutta ei saa tehtyä tuosta maalia. Todella paha moka maalivahdilta. Ja yläkulmaan yrittää pohjanpallo pistää, mutta rimaan se lopulta osuu ja lähellä käy. Jere Uronen keskittää korkean pallon ja pohjanpallo yrittää käsiä saksaria vähän tuommoista Teun pukkimaista saksaria, jos jotkut muistaa vielä ensimmäisestä maajoukkojen turnauksesta, mutta se vähän tulee tuo puolustaja ikäisesti tuohon päällään väliin ja estää tämän koko homman. Sitten seuraava tilanne jälleen kerran meille. Pohjanpalo nätti pallo Pukille ja Teun Pukki puskee, mutta jälleen kerran hyvä turnata maalivailta. Hyvin ollaan saatu kyllä ekalla 20 minuutilla painetta ja kulmaa pistämään Alho. Ja pitkänä tulee kohti Joel pohjanpalloa ja niin lähellä se taas on mennä maaliin, mutta se ei mene. Jollestakin näkee jo, että eikö se vaan mene tänään se pallo sinne maaliin, vaikka kuinka yrittää. Täällä on Maignan joo, joka siihen osuu, on se puolustajakin siinä välissä vielä, mutta maalivahdin kautta pallo yli. Puoli tuntia pelattuna jälleen kerran meillä on kova paine tänne Ranskan päähän ja rikekin tapahtuu, josta vapaa potku tulossa. Joel pohjanpalo ja Jere Uronen pallon taakse. Vähän kaukaa on tämä, mutta Jere Uronen teoriassa voisi tuosta vasurilla pistää ihan hyvän vedon. Ja Uronen vetää ja ylärimaassa taitaa osua lopulta. Oi, oi, oi. Se käy niin lähellä. Ranska lähtee nopean vastahyökkäykseen ja siellä Griezmann 7 maalin mies painaa jo hyökkäykseen ja sitten pistää hyvän syötön ja Kingsley Coman. Ei anna armoa. Se taitaa olla ensimmäinen kunnon hyökkäys Ranskalle tähän peliin, josta ne tekee. Se on ollut meidän dominointia muuten, ja niin lähellä me käytiin. Pari ylärimaa ja toi äskeinen vaparista ylärimaa Jere Uroselle. Se ihan tarpeeksi nopea laskeudu, ja vastahyökkäys on brutaali. Niin brutaali kuin olla, ja voi tuohon eräiskin voi oikeastaan mitään. Se oli todella surullinen tilanne meille tähän ekalle puoliajalle. Ranska siirtyy 1-0 johtoon. Kingsley Coman lyö siellä
kulmalippua. Ensin se puolen loppu vielä Ranskalle. Todella hyvä hyökkäys tulee siinä, mutta Lukas Radetski on mies paikallaan ja torjuu tämän vedon hyvin. Tässä vielä uusin tästä, niin kun tuo syöttelypeli on vaan niin vaikea pysyä perässä, vaikka mikä paras puolustaja on muutenkaan FIFA-peleissä ikinä ollut. Ja näin näyttäisi tulevan ensimmäinen puoliaika loppuunsa. 1-0 tappioasemassa lähdetään tauolle. Toivon mukaan parannuksia nähdään siellä. Ja tästä lähtee toinen puoliaika käyntiin meidän johdolla. Hyvä hyökkäys laitaan, pelataan Alholle. Alho chippaa Teemu Pukille pukiveto, mutta hyvä torjunta taas Magnanilta. Miten onko se lausutaan? Mainan? Vai onko se G niin kuin hiljainen? Mainan? En tiedä. Kuitenkin Ranska hyökkää jälleen kerran Kylian Mbappe, mutta hyvää puolustuspeliä liutaa siihen väliin. Mbappe ei saa mitään aikaa siitä, mutta pallo pysyy Ranskalla. Rabiot veto, mutta Radetski liimaa. Ranska on laittanut painetta taas lisää tähän nyt toiselle puolelle. Tulee Kingsley Coman laidasta. Mitä keksii hän? Maalin tekijä vetää kaukaa ja Radetski liimaa ilmasta ton pallon. Nyt sitten hyvä Risto Schülleriltä Jollelle, joka pelaa pukin läpi. Ja Teemu Pukki ei erehdy näistä. Eniten maaleja tässä turnauksessa ainakin A-lohkon suhteen tehnyt pelaaja on Teemu Pukki. Ja Jolle näkee siinä, että paras on pistää vaan Pukki läpi ja Pukki tekee. Pukki vähän parassa formissa tässä kuin oikeassa elämässä maajoukkueessa, mutta saa nähdä. Tämä jakso pitäisi tulla ennen seuraavaa maajoukkuepelejä. Nyt tulee sitten taas laidasta keskitys boksiin. Force ja Pukki. Tyhjä maali oli hetken aikaa, mutta Pukki saa vielä uuden vedon aikaa ja se menee maaliin. Viimeisellä minuuteilla peli 2-1 Suomelle. Hyvät naiset ja herrat. Se on hyvä comeback meiltä. 2-1 voittoon. Mikäli vaan pystytään viimeiset 5 minuuttia pitämään tämä tilanne. Radetskikin on innoissaan tästä maalista. Viime hetkellä kovaa maalta vastaan tullaan ekatasoihin ja sitten ohi. Mutta kuten olin sanomassa tuosta maajoukkuepeleistä oikean elämän osalta, nimittäin tosiaan tämän pitäisi tulla ennen niitä seuraavia maajoukkuepelejä, jos kaikki menee oikein niin kuin pitäisi. Tosiaan Slovenia ensin Suomelle vastaan ja sitten tuo Kazakstan, jota olen itsellänsä katsonut Kazakstan peliä. Ja Slovenia peli ensin, siinä tosiaan 14 päivää. Nyt tulee Ranskalta hyvä paikka, hyvä pusku. Lukas Reitsin liima ja odottaa vaan, että nyt aika loppuisi. Ja se tulee loppuunsa, Radetski pistää pallon pois ja tuomari mieltää meille 2-1 voiton, tärkeä vierasvoitto Ranskasta. Näistä peleistä ei käytännössä pitäisi odottaa pisteitä, yksi pistekin olisi ollut tästä hyvä, koska oli vaikea peli, meillä oli hyviä paikkoja aluksi, sitten Ranska otti vähän sitä hallintaa ja muutti pelin käyntiä ja lopulta Teemu Pukki, paremmallin mies, hoitaa tämän meille. Toivottavasti nähdään tämmöisiä otteita myös oikean elämän pelissä Sloveniaa tai Kazakstania vastaan, tai vaikka molempia. Kuitenkin seuraavan pelin pariin, jossa vastaan tulee Tanska. Kotiopeli on kyseessä, kun kohtaamme toisen Pohjoismaan Tanskan. Ja meidän aloituksella lähtee peli käyntiin tästä. Alho ottaa hyvin pallon haltuun, tulee sieltä laidasta, löytää Glenn Kamaran, joka yrittää pelata Alhon läpi ja vähän onnekkaastikin pääsee Alho läpi ja Alhon veto ikään kyllä ei ole tarpeeksi hyvä. Alho on hyvä puskea tuota laidasta läpi, mutta ei ehkä ihan paras näissä vedoissa ole ollut ikinä. Schmeichel myös venyttää siihen kovasti ja olisi ehkä saanut tämä torjutta, jos olisi ollut vähän lähemmäs maalia tämän veto, mutta aina pitää toivoa, että näistäkin maaleja voisi tehdä. Teemu Pukki nytten, meidän maalikone. Schüller nätti chippi ja pohjan palolla on upea paikka, mutta Michael venyttää myös tähän. Tai no venyttää tähän ja osuu palloon. No niin, pallo on nyt meidän päässä ikävästi ja nyt tuossa on ehkä olla rikkiä, mutta ei ole Wind pallon kanssa. Yrittää syöttää sen boksiin, mutta ei onnistu saa kaveria sitä mukaan. Højbjerg vetää nyt ja hyvä blokki sitä meiltä. Vaarallinen mies on tämä Højbjerg. Se tiedetään oikeastakin elämästä. Skovolsen oikeassa laidassa.
tulee pallon kanssa boksiin. Ja etukulma on siinä vapaana, mutta Iiris taitaa vetää etukulmasta. En ole ihan varma. Radetski olisi tainnut kyllä pitää tuo kulma, koska siellä puolustajat piti kaikki mahdolliset muut linjat kiinni. Mutta Skovolsen saa pallon maaliin, sille ei voi mitään, oli sitten kenen tahansa syytä. Tosiaan tästä on vaikea sanoa, että olisiko Radetskin pitänyt se torjua, luultavasti olisi, koska siinä ei ollut muuta voinut odottaa kuin vetoa ja lähellä se on Radetski ja kyllä se mun mielestä pitäisi olla torjunta, mutta ei voi mitään, Skov Olsen on maalintekijä Tanskalle. Ranska, Tanska tänään aloittaa tämän siis jakson. Jälleen kerran Tanska hyökkää, Wind pelaa sinne laitaan, laidasta mitä saa aikaan. Tanska saa aika onnekkaan maalin. Nyt oli vähän huonoa turja siinä Radetskilla. Wind on maalin tekijänä. Ja se oli pieni onnekas pomppupallo siihen maaliin eteen. Toi on todella vaikea, jos tommonen tulee. Nähdään tässä kohtaa uudelleen. Paljon painealla saa hyvin se syötö vielä pelattua. Radetski yrittää syöksyä siihen palloon vähän mielenkiintoisesti. Ja silloin kun Radetski menee päin palloa, niin puolustaja vaan saa jalan, tai siis hyökkäjä saa jalan siihen ensin ja pistää sen Radetskin ohitte. Ei paras peli Radetskilta tähän asti. Tanska tekee 2-0. Ja Tanska jatkaa paineistusta, se ei ole hyvä meille Jensen pallossa. Ja sieltä tulee taas tulee paikka Skov Olsenille, mutta tällä kertaa Lukas Radetski on hereillä ja hoitaa tämän. Kulapotku siitä tosiaan 40 minuutin kohdalla Jensen Skov Olsenille lyhyellä. Tämä Tanskan paine on uskomaton ja ei ole totta. 3-0. Se on 3-0. Tämä peli voitaisiin tässä vaiheessa jo unohtaa. Tästä on hyvin vaikea enää nousta meidän mukaan. Radetski on myös pettynyt tähän tilanteeseen. Kulma lyhyenä, palloa tuodaan sieltä kaikkien ohitte. Ja sieltä löytyy yksi mies, joka sitten pistää aivan uskomattoman pallon. Se syötti siis tämä pelaaja Tanskan toisen maalin ja nyt tekee tämän kolmannen. Ei hyvä. Ei todellakaan hyvä meidän suhteen. Ensimmäinen puolella tuossa loppuun, siellä pukilla vähän taistelua Larsenin kanssa, pukki taklaa vielä pallon yli. Ja tuomari viheltää siihen tämän pelin ensimmäisen puolen pelatuksi. Kotona ollaan, mutta 3-0 tappiolla ollaan myös. Huonosti on alkanut tämä peli myös Radetskin ja kaikkien muidenkin pelaajien osalta. Ei näytä hyvältä. Muuta on hyvä paikka alussa, mutta sen jälkeen Tanska hallinnut täysin. Ja tästä lähtee toinen puolika käyntiin Tanskan johdolla. Pystytäänkö vielä tulemaan pelin mukaan? Se nähdään kohta. Pallo Tanskalla. Keskeltä tulee Tanska. Löytää laidasta Skov Olsen, joka pistää nätin pallon Kristensenille. Ivanov tulee siihen kuitenkin voimalla ja saa pelattua pallon yli. Pelaa sen vielä Tanskassa pelään kautta. Todella hyvä puolustusta siinä. Jälleen kerran Tanska antaa painetta laidasta. Skov Olsen, kuka muun muka. Sieltä tuliskaan ja hyvää paikkaa pelataan. Radetskin kautta pallo meinaa mennä maaliin, mutta hyvin on puolustaja siellä viivalla purkamassa. Tärkeä purku. Nopea vapari tästä näin. Glenn Kamara Ollila vaihtumies siitä pukille. Teon pukki löytää Alhon laidasta. Alho Lud takas Teon pukille. Mitä tekee Teon pukki? Teemu pukki yrittää vetää, mutta se on blokki ja siitä sitten pallo Schmeichelille. Vähän huono tuuria siinä meillä. Pitkä pallo Tanskalla ei pitäisi olla vaarallinen, mutta jotenkin se vaan saadaan pelattua boksia tolppaan. Tolppaan se menee lopulta, voi herranen aika, mitä täällä tapahtuu. Peli on loppumaisillaan. Ei päästä enää neljättä, hei kaverit. Enää tässä vaiheessa ei ole voitto, taikka tässä peli enää oikein mahdollista. Fors löytää Pyry Soirin vaihtomies, leikkaa sinne sisään ja vetää päin Schmeichelia. Kieli saa aikakin annettu, 3 minuuttia. Radetski pistää pallon pois ja siihen tulee myös tuomarin vihellys. 3-0 tappio kotiareenalla Suomelle. Olympiastadionilla ei ole tyytyväisiä katsojia paljoa, vaan muutama tanskalainen yleisössä, joka kiittelee nytten heidän pelaajiaan tästä. Tanska on kova vastustaja, ei sille voi mitään, mutta
tuollaisen Ranskan voiton jälkeen toivoi sitten myös tämmöisiä oman tasoisia maita vastaan pystyisi saamaan pisteitä. Se on vähän ikävä homma meille ja tuo vähän ongelmia meidän kampanjaan tässä turnauksessa. No, seuraavan pelin pariin, jossa vastaan tulee tsekit. Vieraspeli, tsekkejä vastaan. Tämä on mielenkiintoinen vastustaja, meidän tasoinen joukko, mikä pystyttäisiin voittamaan kylläkin, mutta niin on myös Tanska ja siinä oli 3-0 tappio. Tästä nähdään vähän maalintekotilastoja. Teo Pukki ykkösenä 12 maalilla. Griezmann, Ronaldo, Wind ja Ramos siellä myös näissä tilastoissa. Maalipotkua pistetään Stanekki tästä pelin alussa. Ja tulee taas samanlainen virhe, mikä lähti Ranskan pelissä. Ja siitä tulee! Sieltä tulee maali. Jolle iskee. Sama pelaaja, jolle ranskalaismaalivahti Mainan pisti pallon. Nyt tsekkiläismaalivahti tekee saman mokan. En tiedä, mitä hän ajattelee tuossa, mutta vetokan ei ole paras pohjan palolta. Tietenkin pohjan palo tietää, viimeksi pisti liian kulmaan, yritti liian hienoa, meni ylärimaan. Tällä kertaa vetää aika lailla maalivahtia päin ja maalivahti vaan ei pääse hereille tähän mokan jälkeen enää. Niin kuin. Tuo pitäisi torjua normaali pelitilanteesta tuommoinen veto, mutta tietenkin kun itse on just tehnyt virheen laittanut pallon vastustajalle, niin ehkä ei ole niin hereillä tässä tilanteessa. Ja Jolle rankaisee tästä 1-0 Suomelle. Sitten tulee Kral tsekeiltä palloboksissa. Kamppailu on kovaa, pelataan sinne taakse, mutta se pelataan hyvin pois. Se pelataan niin kauan hyvin pois, kunnes siellä on selkeä, että tämä on ollut Rike Schülleriltä. Ei korttia nouse. Rasmus Schüller, oi! Nyt on kyllä semmosia painiliikkeitä siellä Schülleriltä, että WWE. Olisi ylpeä tästä tilanteesta. No, rankkari se on. Pystyykö Lukas Radetski torjumaan? Ja vastaus on ei. Se on tasuus maali tsekeille. Katsotaanko näin vielä minuutilla. Uploadit heille. Let's take another look. He deceives the goalkeeper really well here by getting to dive one way before placing it into the opposite side. A really good penalty. Ei Patrick Schick eräydy tässä tilanteessa mitenkään. Pallo on tällä kertaa hyvin nopeasti tuon maalin jälkeen tsekeillä. Holz, Jurasek, Patrick Schick! Ja hän tekee 2-1. Kahden maalin mies Patrick Schick. Ensin rankkari, sitten vapaasta pelistä. Ja mitä tässä enää voi sanoa? Tuo rankkarimaali oli aikamoinen osuma meille ja sen jälkeen me ei oltu ihan omia itseämme. Tämä tulee hyvin nopeasti tuon aikaisemman maalin jälkeen, ehkä 2-3 minuuttia sen jälkeen. Ja Patrick Schick, numero 10 tsekeille, on vaarallinen mies. Alho tulee laidasta pallon kanssa puolen tunnin jälkeen ja nyt tulee pieni moka sitten tsekeiltä taas jälleen kerran. Pohjan pallo pääsee hyvä vetoon, mutta se on todella hyvä torjunta. Glenn Kamara epäonnistuu syötössään. Nyt tulee taas tsekit ja tekevät maalin. Se on jälleen kerran 3 maalia, mitä me annetaan vastustajan tehdä ekalla puoliajalla. Ja peli on 3-1. Se oli Patrick Schick tällä kertaa, ei saa hattutemppua tehtyä, mutta on tämä tsekkien pelaaminen aivan uskomatonta. Mitä tässä enää voi sanoa? Mitä tässä enää voi tehdä? Ainakaan puolusta ei näköjään nämä pelaajat voi tehdä. Ensimmäinen puolelta tuossa loppuun. Enää vaan puuttuu se kuuluisa vihellys tuomarilta, joka lopettaa tämän kärsimyksen ainakin ekan puolen osalta. Sieltä se tuleekin. 3-1 tappiolla. Vieraskentillä ollaan. Pystytään me pääsemään tähän pelin mukaan. Edes yksi piste olisi tässä vaiheessa todella tärkeä. Patrick Schick, aivan uskomaton pelaaja. Pari maalia aikalla samoihin paikkoihin veto. Ja tästä lähtee toinen puolelta käyntiin. 3-1 tappioasemassa. Comeback on lähdettävä välittömästi tulemaan. Patrick Schickin veto. Radetski torjuu. Mitä tekee puolustaja? Tulee palloon. Ja näköjään tämä ei ole syöttö tuomarin mielestä. Tai ainakaan pelin mielestä, koska näköjään FIFAssa ei tämmöisiä sääntöjä nähdä. Alho.
pistää hyvän keskityksen kohti jollen päätä. Siihen päähän se pallo halutaan. Kavennus 3-2, jolle iskee. 7 minuuttia peliä pelattuna ja kavennusmaali 3-2 tulee siitä. Alho on hyvä pistää näitä keskityksiä ja kun jolle vaan pääsee sinne oikealle paikoille, niin siitä on helppo tehdä maali. Jolle hyppää ilmaan, puskee pallon maaliin ja hyvältä näyttää, hyvältä tuntuu. Comeback voi olla vielä tulossa. Yksi maali tarvitaan yhteen pisteeseen. Pyrosoirivaihtomies pelaa pallon pukille, jolle jälleen kerran maalin tekee jolle siinä. Pyrosoiri pistää sinne Glenn Kamaralle. Glenn. Voitteko te uskoa? Glenn Kamara tekee aivan älyttömiä maaleja näköjään tässä turnauksessa. Se on kaunis. Se halutaan todellakin nähdä uudestaan. Jolla tosiaan 2 maalia alla nyt tekee Glenn Kamara sen tasoitusmaalin. Ja siinä on se keskitys. Ja vasurilla tuommoinen veto on se ihmemies. Ihmemies MacGyver, ei. Ihmemies Glenn Kamara. No niin, siinä on sivuraja heitto, joka on hyvin huono. Siitä hyvä riisto. Teemu Pukki, tekeekö Teemu Pukki maalin? Ei, torjunta! Ja se on siellä! Pallo on maalissa jotenkin. Glenn Kamara tulee ripareille. Ja Glenn Kamara on sankari tällä kertaa Suomelle. Joel Poenpalo pari maalia, Glenn Kamara pari maalia. Näköjään Pukin ei tarvitse joka pelissä maaleja. Näköjään se ei ole niin. Joka on hyvä asia tietenkin. Se on vähän niin kuin oikea elämän huuhkeille, että se ei ole pakko olla Pukki, joka tekee näitä maaleja. Ja Glenn Kamara puskee. Nättiä. Pari puskumaalia myös tähän peliin, eli molemmille Glenn Kamaralle ja Jollelle yksi puskumaali. Glenn Kamara, jos tekisi oikealla lailla maali, niin se olisi täydellinen hattutemppu. Ja no, Jollelle se olisi vasurilla yksi maali, niin se olisi täydellinen hattutemppu. Mutta ei keskitytä nyt hattutemppuja, vaan keskitytään tämän johdon pitämiseen, koska nyt tulee tsekit. On kyllä niin huonoa pelaamista puolustuspäässä, mutta Lukas Radetski pelastaa mut tässä tilanteessa. Kyllä minut, se oli multa huonoa pelaamista tuo vaihtoja tulossa onneksi sieltä. Lisäaika on tulossa loppuunsa. Voitto on niin lähellä, rike olisi voinut ehkä tuossa olla, mutta no, tuomari ei näe sitä. Pelataan vähän lisäaikaa tässä vaiheessa jo. Oi, nyt on vähän vaikeuksia siellä ja vihelys tulee. Se on pakko olla meille, eikö olekin? Pakko olla Suomen vapari, kyllä. Se on Suomen vapari ja se on voitto. Se on voitto meille. Nyt vaan ei ole mikään kiire enää pistää palloa peliin, vaan me odotellaan. Ja me nautitaan tästä comebackista. 3-1 tappioasemasta 4-3 voittoon vieraskentällä. Se on iso asia. Tanskaa vastaan me ei saatu comebackia aikaan, mutta Tsekkiä vastaan me tehtiin se. Tästä voi olla ylpeitä, kun lähdetään meidän viimeiseen peliin tähän videoon, joka tulee olemaan muuten mielenkiintoinen, koska se vastaan tulee Kiina, ja me laitetaan sen vähän B-joukkojen pelaajia. Eli esimerkiksi Radetski ei tule aloittamaan, vaan Jesse Joronen on maalissa. Mitä muita mä laitoin sinne, mitä miettiä. Ollila taitaa aloittaa vasemman laitapakin paikalla. Schellman ja Pukki taitaa olla kärjessä. Mutta kohta nähdään, miten siinä tulee käymään, kun kohdataan Kiina kotona Olympiastadionilla, tai no, mikä se onkaan tässä pelissä, joku random European Grass Park with some benches arena. Tässä se kuitenkin ollaan, Union Park Stadium. Mahtavaa, mahtavaa. Kiina tulee vastaan, Kiina aloittaa pelin. Ja Kiina laittaa sen heti laitaan pallon. En tule näitä kiinalaisia nimiä varmaan lausumaan tässä jaksossa, mutta kuitenkin Lud päässyt myös aloitukseen. Benjamin Schellman, Oliver Antman myös aloituksessa ja aikaisemmin mainittu Ollila pilaa siihen Schellmanille. Teemu Pukki vähän huonossa kulmassa. Antman, Benjamin Schellman ja pienen pompun kautta se menee maaliin. Se on ehkä onnekas maali, mutta se on 1-0 nopea maali. Peli jo 1-0 tässä vaiheessa. Benjamin Schellmanin onneksi vähän pientä tuuria siinä on. Katsotaan tästä, nähdään mihin veto on menossa. Sinne se maalivahti syöksyy, mutta puolustaja saa jalan väliin ja siitä se menee sitten maaliin. Se ei ole oma maali kuitenkaan, koska veto oli Schellmanilta maalia päin, niin se pitäisi hyväksyä Schellmanin maaliksi.
Oliver Antman laidalla alkaa ääni menemään tässä vaiheessa. Ja se on vähän huono asia, koska tästä tulee Glenn Kamaran paikka. Ja Glenn Kamara kahteen peliin 3 maalia. Glenn Kamaraa ei voi pysäyttää. Musta vähän tuntuu, että tässä pelissä voi olla paljon maaleja ja mun ääni voi kärsiä hyvin paljon. Glenn Kamara ottaa pallon hyvin haltuun, muutama askel siinä ja vetoo sinne alakulmaan. Ei ole paljon mitä tuossa voi maalivahti tehdä. Se on myös vähän maskia, jotenka näkyvyyskään ei ole paras tälle maalivahdille. Loot-boksissa löytää Shellmanin, pistää Glenn Kamaralle, joka vetää kovaa, mutta torjunta siitä tulee kuitenkin. Glenn Kamara myös pistää itse kulmaa, pistää lyhyenä Loodille. Lood, pientä kikkailua, vähän ylimääräistä siinä ehkä. No, kuitenkin tästä saadaan sivurää heitto. Ollilla tullut tänne oikeaan laitaan heittämään, pistää Alholle. Shellman iskee siitä. Toinen maali Shellmanille 1.5 tunnin kohdalla. Benjamin Shellman sivurajan heiton kautta tulee tämä maali. Siinä oli hyviä paikkoja ennenkin sitä. Ja Ollilla tuli tänne heittämään tämä heitto, joka mielenkiintoinen, koska Ollilla on kuitenkin vasemman laidan pelaaja. Mutta kuitenkin siitä niin Benjamin Shellman. Ja siitä Benjamin Shellman tekee 3-0. Se on hyvä nähdä myös, että me tehdään 3 maalia yhdessä puoliajassa kerrankin. Nyt kuitenkin hyökkää Kiina vaarallisesti ja paikka on uskomaton. Ei paljon voi Jesse Ronen tehdä tuossa enää mitään. Tuo pusku on niin vaarallisesta alueelta. Sitä ei vaan mitenkään saisi antaa tuommoista keskitystä tuohon alueelle. Kiina tekee kavennuksen. En tiedä, odotitteko te ehkä 0 peliä tästä. Ehkä itse odotin, mutta Kiina yllättää meidät täällä. Siinä kyllä yrittää meidän pelaaja potkasta, mutta jotenkin sieltä taustalta vaan pääsee pelaaja puskemaan. Joronen syöksyy siihen kylläkin, ei laita käsiä ikään kyllä niin kuin ulospäin, jotenka ei sen takia siihen pääse. Alho, Teemu Pukille, Benjamin Shellman, ei kai tule jo hattutemppu Shellmanille, no kyllä se tulee! Ensimmäisen puoleen hattutemppu, kumartakaa! Benjamin Shellmanille. Yleisö menee sekaisin. The crowd goes wild. Mitä tässä enää pitäisi sanoa? Benjamin Shellman, vasurin veto. Ja se on niin vaarallinen. Mitä tässä voi enää kiinalainen tehdä? Ei mitään. Ensinnä puolelta tuossa loppuunsa. Pallo tulee pitkänä. Ja vihellys tulee siitä. Tilanne on siis 4-1 ensimmäisen puolen jälkeen. Todella hyvä alku meille. Paljon maaleja. Saa nähdä, mitä toinen puolella tuo tullessaan. Luultaan ainakin lisää maaleja. Heillä on jo hattutemppu Benjamin Shellmanille. Katsotaan, ketkä muut saa niitä maaleja aikaan toisella puolella. Tässä se lähtee käyntiin. Toinen puolella. Benjamin Shellman tehnyt jo hattutempun tähän peliin. Ja Glenn Kamara myös päässyt sinne maalintekoon mukaan. Forst tosiaan tulee vaihdosta Benjamin Shellmanin tilalle, eli Shellman ei tee enää 4. maalia, mutta Pukki tekee kyllä maalin. Hän tekee pelin 50 minuutilla. Teemu Pukki, baby! Tässä turnauksessa hän on meidän tähtipelaaja selkeästikin. MLS-tähti, Minnesota Unitedin strikeri, iskee maalin Suomelle. Se oli nätti käännös Pukilta. Kiina tulee laidasta. Hyvä syöttö sinne selustaan. Puolustaja pääsee sen väliin ja tuomari on sitä mieltä, että se on rike. Keltaisen kortin arvonen Richard Jensen ottaa kortin ja tästä tulee pilkku. Ja kyllä se taklaus on todella huono. Todella huonosti ajoittaa Richard Jensen tuon taklauksen. Eikä näyttävänsä, että se sai pallon siinä, mutta ei todellakaan. Jesse Joronen kohtaa kiinalaismiehen tässä. Wu Li vetää oikealle ja Joronen menee vasemmalle. 5-2 kaventaa Kiina. Äänestä päätellen kiinalaisia on myös yleisössä, mutta en tiedä kuinka moni oikeasti matkusti tänne Suomeen asti katsomaan peliä. No, siitä näette varmaan kaikki heistä.
deceives the goalkeeper really well here by getting to dive one way before placing it into the opposite side. A really good penalty. Seiska on vaarallinen numero näköjään jalkapallossa. Tässäkin Seiska teki maalin meitä vastaan, vaikka olikin ehkä rankkareilta. Kyllä se Ronaldokin niitä rankkareita on tehnyt. No niin, ei puhuta siitä enempää, vaan puhutaan tästä tilanteesta, jossa hyvä torjunta Joroselta, mutta se on Richard Jensenin toinen keltainen kortti, punainen, hän on ulkona. Mitä tapahtuu? Se on ihan samanlainen kuin se aikaisempi tilanne Richard Jensenilta, ja se on uusi rankkaripotku. Wu Li, vetääkö hän jälleen kerran oikealle? Ei vedä, hän vie Jorosta niin helposti. Hänelle annetaan tässä vaiheessa aplodit. Hän vie Jorosta ihan täysin. Ei vetänyt samaan kulmaan, mihin veti ensimmäisen vetonsa. Ja Jorosta on huijattu. 5-3 kaventaa Kiina. Onko tässä tulossa jonkinlainen uskomaton kiinalainen comeback-ihme? En tiedä, mutta Force on nyt pallossa. Pyrsoiri vaihtomies pallossa myös ja vetää pallon maaliin. Hyvät naiset ja herrat, Pyrsoiri. 70 minuutilla peli 6-3. Hyvin simppeli maali, ei sitä voi hirveän sanoa muuta, mutta kiva nähdä, että meillä on muutakin maalintekijöitä kuin vaan Pukki ja Shellman ja Jolle. Pyrsoiri numero 13 tekee maali siinä. Force, pallo Teemu Pukille, Teemu Pukki, baby vetää tolppaan. Teemu Pukki jälleen kerran pallossa pistää helposti sitä Forssille syötön ja Forssilla on tilaa ja Force tekee myös maalin 7-3. Hyvät naiset ja herrat, se on aika lailla siinä tämä peli. Tästä ei enää Kiina tule enää mukaan peli, vaikka saavat muutuaan kavennusmaalia ja pääsit jopa kahden maalin päähän, mutta se on hyvä veto Forssilta, ei voi muuta sanoa. Jälleen kerran Force pelataan läpi Pukin toimesta, mutta Force löytää myös Loodin, Robin Lood, ja tekee myös hänkin maalin 8-3. Hyvät naiset ja herrat, Robin Lood. Well, just look at this again. The speed of counter-attack is so impressive, and then the shot could not be hit any better. Struck with such venom. Great goal. Se on hyvä maali. Very solid. Kapteeni Lood. Teo Pukki, Markus Force, ei kuitenkaan pääse tuosta ohitte. Purku Kiinalta, Lood saa sen kuitenkin itselleen, Teo Pukki. Pyrysoirille toinen mahdollisuus ja Pyrysoiri pistää toisen maalinsa 9-3. Se on murskajainen. Aikalla pelin loppuun tulee tuo maali 28 minuutille. Teo Pukilta todella hyvä syöttö siihen ja Pyrysoiri viimeistelee Kiinaa vastaan tämän pelin. Hyvä veto. Oliko siellä pientä no-lukea, joka katsoi niin poisapäin maalista sen jälkeen, kun oli vetänyt outoa. Mutta hei, Pyrsoiri tekee maalin. 4 minuuttia lisäaikaa annettu. Kiinalaisilla on maalipotku ja siinä meinaa olla virhe. Teopukki yrittää juosta siihen täydellä voimalla ja potkasta pallon, mutta vetää ohi. Se oli jälleen kerran maalivahdelta moka. En voi uskoa, että tällä vaikutuksella niitä tulee, mutta näköjään niitä tulee. Ehkä se on jonkunlainen glitsi, en tiedä. Mutta nyt tulee hyvä pallo Kiinalta. Ihan peli viimeisellä minuuteilla, sekunneilla. Se on kuitenkin harran syöttö, johon suomalainen pääsee väliin. Ja tuomari vielä heti pelin poikki. Ei edes odota, että mihin pallo pomppaa tuosta. Hattutempun tehnyt Benjamin Shellman saa myös ottelupallon siitä. Se oli hyvä peli Suomelta. Katsotaan vielä, miten tuolla B-lohkon puolella käy. Ja lopetellaan jakso sitten katsomalla tietenkin, mikä on kokonaistilanne molemmissa lohkoissa niin edelleen. Ensi kerralla myös mielenkiintoisia pelejä varmasti tulossa. Ja tosiaan tämän kertaisen pelien jälkeen Suomi on kolmantena. Ja jos katsotaan vielä jopa maalin tekijöitä, niin me ollaan ykkösen. Nimittäin Teemu Pukilla on 13 maalia 12 peliin. Toiseksi tulee Griezmann, sitten on Tanskan Wind, sitten Portugalilta molemmat Ronaldo ja Ramos 7 maalla siellä. Jotka niin kuin nämä pelaajat ei ole pelannut niin paljon pelejä, eli esimerkiksi Griezmann on tehnyt 9 maalia vaan 11 peliin,
joka on vaan yhden vähemmän kuin mitään pukkii, mutta kuitenkin. Ja Vind on jopa niin hurja, että se on tehnyt 9 peliin 9 maalia, samoin Ronaldo on tehnyt 7 peliin 7 maalia. Ramos on tehnyt 9 peliin 7 maalia, eli ihan niin kova kuin Ronaldolla ja Vindillä, että 1 maali per peli siellä. Mutta pukilla on jopa yhden parempi kuin että maali per peli. Ja koska mä oon kuullut nämä videot aikaisemmin, ja mä haluaisin katsoa aina lohkotilannetta joka pelin jälkeen, niin en saa antaa teille tarkempaa lohkotilannetta tästä lohkosta, muuta kuin mitä tämä antaa mun katsoa. Jos kuulette hiiren naputusta, niin mä yritän löytää tätä sen tilanteen. 10 pelin jälkeen, eli jakson puolivälissä me oltiin 6. 16 pisteellä, eli 4 voittoa, 4 tasapeliä, 2 häviötä. Ja jakson lopussa me oltiin lohkon 3, kuten mainittu aikaisemmin jo. Eli top 5 me voidaan kertoa tässä, jossa Argentiina 1, 26 pisteellä, sitten Ranska 23 pisteellä, me 22 pisteellä, Itävalta 22 pisteellä myös, ja myös Portugal 22 pistettä, mutta otetaan huomioon, että näistä joukkueista vaan me ja Argentiina on pelannut 12 peliä, eli Ranskalla on 1 peli, Itävallalla 1 peli ja Portugalilla 1 peli vähemmän mitä meillä, eli luultammin realistisesti me pudottaisiin sitä ainakin sinne 6. sijalle, ehkä 5. sijalle, kun nämä muut joukkueet on pelannut niiden pelinsä. No niin, rulla tosiaan pyörii B-lohkon pelit, ne tulokset nopeutettuna, kuten normaalin tapaan. Eiköhän vaan sitten katsota, mikä tuo B-lohkon tilanne on tosiaan. Sieltä mulla sentään on tieto jokaisesta joukkueesta ja niiden sijoituksesta, jotenka katsotaan ne vielä tähän loppuun. Eli tosiaan B-lohkon kärjessä tällä hetkellä on Englanti 28 pisteellä. Ja sitten tulee Espanja, Yhdysvallat, Saksa, ja sitten pudotaan joukkueesta, jotka on pelannut vain 11 peliä, eli Puola, Kroatia, Meksiko ja Wales. Nämä kaikki on siis top 8, eli kiinni playoff-paikoissa. Sen alapuolella sitten 9. Morokko, sitten Irlanti, Romania ja tällä hetkellä todella huonosti pelannut ja aloittanut Belgia, jolla on vaan tällä hetkellä 2 voittoa 11 pelistä. Sitten tulee Ghana, Pohjois-Irlanti, Uusi-Seelanti, Ruotsi ja viimeisenä ja vähäisimpänä Qatar. Qatarilla tosiaan vaan 6 pistettä tällä hetkellä ovat ihan viimeisenä. Ruotsillakin todella huonosti menee tämä turnaus, kyllä ei voi muuta sanoa. Mutta ensi kerralla, ensi videossa me aloitellaan Kanada-pelillä. Se saa nähdä, miten siellä tulee käymään. Se on mielenkiintoinen vieraspeli meillä ensi jakson alkuun. Ja ensi jakson jälkeen me ollaan pelattukin 1/2 lohkopeleistä. Suurin piirtein 1/2 jaksosta ainakin on tullut lohkon suhteen. Mutta ei mulla muuta tähän videoon. Jos piti, niin jättäkää tykkäys, tilaus ja kommentti. Täältäkää myös mun muut kanavat, mun reaktiokanava ja mun läpipelukanavat linkit kuoksessa ja kohta rulla myös video, jonka voittakaa katsoa sen, jos te olette sitä nähneet. Mutta mulla muuta, se olisi tämä video on. Heipä! Hei!